Pakkausseloste. Diapam 2 mg tabletti, diapam 5 mg tabletti, diapam 10 mg tabletti, diazepaami. Lue tämä seloste huolellisesti, ennen kuin aloitat lääkkeen käyttämisen. Säilytä tämä seloste. Voit tarvita sitä myöhemmin. Jos sinulla on lisäkysymyksiä, käänny lääkärisi tai apteekin puoleen. Tämä lääke on määrätty vain sinulle eikä sitä tule antaa muiden käyttöön. Se voi aiheuttaa haittaa muille, vaikka heidän oireensa olisivat samat kuin sinun. Jos havaitset sellaisia haittavaikutuksia, joita ei ole tässä selosteessa mainittu, tai kokemasi haittavaikutus, katso kohta 4, on vakava. Kerro niistä lääkärillesi tai apteekkiin. Tässä selosteessa esitetään. 1. Mitä diapam on ja mihin sitä käytetään. 2. Ennen kuin käytät diapamia. 3. Miten diapamia käytetään. 4. Mahdolliset haittavaikutukset. 5. Diapamin säilyttäminen. 6. Muuta tietoa. 1. Mitä diapam on ja mihin sitä käytetään. Diapamin vaikuttava aine diazepaami kuuluu benzodiazepiineihin, jotka ovat keskushermostoon vaikuttavia lääkeaineita. Pieninä annoksina diazepaami vähentää ahdistusta ja tuskaisuutta. Suuremmat annokset saavat aikaan lihasten rentoutumisen. Diapamin käyttöaiheet. Diapamia käytetään jännitys, levottomuus ja tuskatilojen sekä unettomuuden, epileptisten kohtausten, vaikeiden alkoholin vieroitusoireiden ja lihaskramppien hoitoon. Diapamia käytetään yleisesti myös toimenpiteiden esilääkityksenä. Lääkäri voi määrätä diapamia myös muun sairauden hoitoon. 2. Ennen kuin käytät diapamia, älä käytä diapamia, jos sinulla on pitkittyneitä unenaikaisia hengityskatkoksia, uniapnea. Sinulla on vaikea hengityksen vajaatoiminta. Sinulla on myasthenia gravis, lihasheikkoutta aiheuttava sairaus. Sinulla on todettu vaikea maksan vajaatoiminta. Olet yliherkkä, allerginen, diazepaamille tai jollekin muulle tablettien aineosalle. Ole erityisen varovainen diapamin suhteen. Neuvottele lääkärin kanssa lääkkeen käytöstä. Jos sinulla on todettu maksan vajaatoiminta, olet hyvin iäkäs, kärsit jatkuvasta hengitysvajeesta, jokin muu benzodiazepiineihin kuuluva unilääke tai rauhoittava lääke ei ole sopinut sinulle. Sinulla on tai on ollut päihdeongelma, alkoholi, lääke- tai huumausaineriippuvuus. Sairastat masennusta. Diapamia ei tule käyttää ainoana lääkkeenä psykoosin tai masennuksen hoitoon. Muiden lääkevalmisteiden samanaikainen käyttö. Kerro lääkärille kaikista käytössäsi olevista lääkkeistä. Tämä koskee sekä reseptilääkkeitä että ilman reseptiä saatavia lääkkeitä, rohdosvalmisteita ja luontaistuotteita. Muista myös mainita, jos olet äskettäin käyttänyt jotain lääkettä. Joidenkin lääkkeiden vaikutus saattaa muuttua tai ne saattavat muuttaa diapamin vaikutusta, jos niitä käytetään samanaikaisesti. Tällöin lääkäri saattaa muuttaa lääkitystäsi tai annostusohjeita. Tällaisia lääkkeitä ovat unilääkkeet ja rauhoittavat lääkkeet, psykoosilääkkeet, epilepsialääkkeet, levodopa, Parkinsonin taudin lääke, voimakkaat keskushermoston kautta vaikuttavat kipulääkkeet, väsyttävät antihistamiinit, allergialääkkeitä, teofylliini, ahtauttavien keuhkosairauksien lääke, ehkäisytabletit, alkoholismin hoitoon käytetty disulfiraami, antavus, fluvoksamiini, masennuslääke, digoksiini, sydänlääke, propranololi ja metoprololi, beta-salpaajia, erytromysiini ja siprofloksasiini, antibiootteja, rifampisiini ja isoniatsidi, tuberkuloosilääkkeitä, metoklopramidi, maha- ja pahoinvointilääke, sisapridi, omepraksoli ja simetidiini, mahalääkkeitä. Kofeiini ja tupakkatuotteet heikentävät diapamin vaikutusta. Muista mainita diapamin käytöstä seuraavien lääkärissä käyntien yhteydessä. Diapamin käyttö ruoan ja juoman kanssa. Lääkkeen voi ottaa joko tyhjään mahaan tai ruokailun yhteydessä. Diapam-hoidon aikana ei saa käyttää alkoholia, koska diazepaami ja alkoholi voimistavat toistensa vaikutusta. Raskaus ja imetys. Diapamia ei suositella käytettäväksi raskauden aikana, ellei se ole äidin sairauden hoidon kannalta ehdottoman välttämätöntä. Ota yhteys lääkäriin, jos epäilet olevasi raskaana tai suunnittelet raskautta.
Diapamin käyttöä imetyksen aikana ei suositella, koska diazepaami erittyy äidinmaitoon. Ajaminen ja koneiden käyttö. Diapam heikentää suorituskykyä liikenteessä ja erityistä tarkkaavaisuutta vaativissa tehtävissä, joten autolla ajoa ja koneiden käyttöä pitää välttää hoidon aikana. Tärkeää tietoa diapamin sisältämistä aineista. Diapam-tabletit sisältävät laktoosia noin 80 mg kautta tabletti. Jos lääkärisi on kertonut, etteivät jotkut sokerit sovi sinulle, keskustele lääkärisi kanssa ennen tämän lääkevalmisteen ottamista. 3. Miten diapamia käytetään? Ota diapamia juuri sen verran kuin lääkärisi on määrännyt. Tarkista lääkäriltäsi tai apteekistasi, mikäli olet epävarma. Diapam-tabletit voidaan puolittaa nielemisen helpottamiseksi. Diapam-lääkemääräystä ei voi uusia puhelimitse. Tärkeää. Diapamin hoitojakson on oltava mahdollisimman lyhyt, koska lääkkeen pitkäaikainen käyttö altistaa tottumiselle ja riippuvuudelle. Unettomuuden hoidossa hoitojakson pitäisi olla alle 4 viikkoa ja ahdistuneisuuden hoidossa korkeintaan 8-12 viikkoa, sisältäen hoidon asteittaisen lopettamisen. Jos käytät diapamia unilääkkeenä, varmista, että voit nukkua ilman häiriöitä 7-8 tunnin yöunet. Jos otat enemmän diapamia kuin sinun pitäisi, ota välittömästi yhteys lääkäriin tai myrkytystietokeskukseen. Puhelin 09 471 977. Jos otat tai joku muu ottaa liian suuren annoksen lääkettä, ensiapuna tulee antaa lääkehiiltä, jos potilas on tajuissaan. Liian suuri annos diazepaamia aiheuttaa alla lueteltujen haittavaikutusten kaltaisia oireita, mutta oireet ovat voimakkaampia. Erittäin suuri annos voi aiheuttaa kehon lämpötilan ja verenpaineen laskun ja hengityksen lamaantumisen. Alkoholi ja muut keskushermostoa lamaavat aineet lisäävät diazepaamin vakavia haittavaikutuksia. Jos unohdat ottaa diapamia, älä koskaan ota kaksinkertaista annosta tai 2 annosta peräkkäin. Varmista ennen lomalle tai matkalle lähtöä, että sinulla on lääkettä tarpeeksi. Jos lopetat diapamin käytön, diapamin käyttö voi aiheuttaa fyysistä ja psyykkistä riippuvuutta. Riski on suurin silloin, kun annokset ovat suuria ja hoitoaika pitkä. Hoidon äkillinen keskeyttäminen voi aiheuttaa vieroitusoireita, kuten ahdistuneisuutta, unettomuutta ja kouristuksia. Tästä syystä diapam-hoitoa ei saa lopettaa äkillisesti, vaan annosta pienennetään vähitellen lääkärin ohjeen mukaan. 4. Mahdolliset haittavaikutukset. Kuten kaikki lääkkeet, myös diapam voi aiheuttaa haittavaikutuksia. Kaikki eivät kuitenkaan niitä saa. Tavallisin haittavaikutus on uneliaisuus, johon voi melko harvoin liittyä haparointia, sekavuutta, heikotusta, huimausta, päänsärkyä, kaksoiskuvia sekä lihasheikkoutta. Oireet ovat annoksesta riippuvaisia ja vähenevät annosta pienennettäessä. Väsyttävät ja koordinaatiohäiriöitä aiheuttavat vaikutukset ovat voimakkaimmillaan hoidon alussa, mutta lievenevät hoidon jatkuessa. Harvoin voi esiintyä muistamattomuutta, kiihtyneisyyttä ja aggressiivisuutta sekä allergisia iho-oireita. Verenkuvan muutokset ovat hyvin harvinaisia. Jos kokemasi haittavaikutus on vakava tai sitä ei ole mainittu tässä selosteessa, ota yhteys lääkäriin tai apteekkiin. 5. Diapamin säilyttäminen. Säilytä huoneen lämmössä 15-25 etrisuaita 730 C. Ei lasten ulottuville eikä näkyville. Lääkettä ei tule käyttää pakkaukseen merkityn ajankohdan jälkeen. Lääkkeitä ei tule heittää viemäriin eikä hävittää talousjätteiden mukana. Kysy käyttämättömien lääkkeiden hävittämisestä apteekista. Näin menetellen suojelet luontoa. 6. Muuta tietoa, mitä diapam sisältää. Vaikuttava aine on diazepaami, jota on 2, 5 tai 10 mg yhdessä tabletissa. Muut aineet ovat laktoosimonohydraatti, perunatärkkelys, liivate, povidoni, magnesiumstearaatti ja talkki. Diapam 10 mg tabletti sisältää lisäksi indigokarmiiniväriainetta E132. Lääkevalmisteen kuvaus ja pakkauskoot. Diapam 2 mg valkoinen tai melkein valkoinen,
tasainen, 5-toreunainen, jakouurteellinen tabletti. Diapam 5 mg valkoinen tai melkein valkoinen, tasainen, 5-toreunainen, jakouurteellinen tabletti. Diapam 10 mg sininen, tasainen, 5-toreunainen, jakouurteellinen tabletti. Pakkauskoot, Diapam 2 mg 30 ja 100 tablettia. Diapam 5 mg 10, 30 ja 100 tablettia. Diapam 10 mg 30 ja 100 tablettia. Myyntiluvan haltija, Orion Oyj, Orionintie 1 02200 Espoo, valmistaja, Orion Pharma, Orionintie 1 02200 Espoo, pakkausseloste tarkistettu 11.1.2008.